Vittu. Bentleyllä oli kova ripulli ja kiima. Joka yö hän tutki Litoriksen piirustuksia ja etsi polviin ja tietä kuumerien holviin. Tehtävä oli mahdoton ilman pätevää ilmumestaria. Ilmeisesti hän piti parhaana pornoparonia, jotain hollolaan homopornospesialistia. Sly Cooperin loput porukasta. Mä olen negru isolla N:llä. Silli. Kaavion mukaan me kohdataan tiimi ISIS ja tiimi islamisti ja tiimi Vatsassamme ovat nyt tiimi Kovanuna ja tiimi Pornoparoni. Mitä vähemmän lentäjiä Slylla on finaalissa vastassa, sitä vähemmän Slylla on lentäjiä finaalissa vastassa, ja sitä vähemmän lentäjillä on Slyta finaalissa vastassa. Ymmärsittekö? Ainoa oikea uhkamme on itse Naava. Meidän pitää poistaa hänet kuvasta, ja näin se tehdään. Hey guys, what's up? This is gonna be another Funny Vegas tutorial. Jos aiomme voittaa tämä Mitä? Pitävätkö he lentokahviota salassa? Kyllä! Viime vuosina kilpailijat sabotoivat... Ymmärrän, joten he pitävät Älä keskeytä, homo! Sori, Kamu. No niin, kaaviota pidetään salassa lentäjiltä, mutta ei kisahenkilökunnalta. Ystävämme Normaalisti mä sanoisin Dimitri jotain on palkattu sarkastista, antamaan... kuten... Saatana! Kuule Sly, sä olet hyvin perseestä. Jos aloitat tappelun mun kanssa, mä huumaan sut ja lavastan sut Cooperin tiimin konehalliin. Koskesari on vakuutus petoksesta. Oikeasti. Terve toverini! Tästä tulee reirikilpailu. Tänä vuonna me räiskimme teidät täyteen väliä. Räisk. Pysy tarkkana Sly! Islanti ja Belgia ovat toistensa kurkussa! Rauhoitu äiti. Sly, oletko sä siellä? Ei, sori. Käännä siitä vitun vipua, että mä pääsen sinne! Ei, sori. Mutta... Sorry. Mä en muuten pääse Ronnie Koristipololle. Odota. Mä sain idean. Mä sainkin ihan reitti on... Kiva kuulla! Puku! Tästä tulee paskaa! Se, joka lyö puolustuskyvytöntä Belgialaista voittaa elämässä! Tämä suunnitelma tuntuu vähän... Ei ollenkaan! Nahan leipä on paskaan! Ahaa! Se on... täydellinen villi lupis kikantsa yksilö! Ymmärsinkö mä tämän nyt oikein? Sä aiot huumata kurun ja lähettää 2 vartioa pieksemään sen. Se on palovarma suunnitelma yksinkertaisuudessaan! Kuru ei merkitse minulle mitään! Hän on pedo! Ok, sä voit ampua sitä. Kurun ei enää koskaan uhkaisi lapsiani. Turpaki! Älä pettele mua! Se oli suuri paljastus. Ben ja Bentley olivat sama henkilö. Riittää.